niin, moro moro. Ootko käynyt vähän ostoksilla? Hei, mitäs ne velat? Niin, ei mulla oo mitään. Onko se pleikka? Ei, kun tää on tyhjä. Mitäs se tyhjällä pleikkalaatikolla? Se on tolle mun uudelle kissalle. Se on sille. Sulla on varaa ostaa uusi kissa, mut ei maksa mulle sun velkoja. Niin, se katoo. Mä löysin sen kissan kato roskiksesta. Oo, vähänkö söpöä. Hei, milloin mä voin tulla kattaa? Et voi. Miksen? Se on kuollut. Tosi surullista. Jep, se viimeinen toive, että se haartaa tämmöseen laatikkoon. Mutta kerrallaan kyllä aika paljon jo, että pitää varmaan lähteä tästä näin, että katsellaan. Hei, voiks mä saa 10, me ollaan mennyt kavereitten kanssa syömään. Minä annan sinulle nyt 10 € rahaa, mutta sen on riitettävä koko loppuviikoksi. Sinun on opittava vihdoin säästämään sitä rahaa. Nyt on koko perheen puhallettava yhteen hiileen ja säästettävä. Isäsi ja minä olemme molemmat lomautettuina. Edessä voi olla kovat ajat, jos emme nyt. Terve. Täällä olisi paketti timantilla koristeltu iPhone Cheta. Ihanaa, se on minulle. Tässä lukee, että vastaajattaja on Emma Kakkonen. Oletteko te Emma Kakkonen? Se on mun lapsen tililtä maksettu se puhelin. Miksi sä kerrot tän mulle? No niin. Raha ei kasva puussa. Sitten kun sulla itelläs on oma raha, niin voit sille sitten tuhlailla mitä haluat. Äiti, etkö sä just sanonut, että sä maksoit ton sun uuden puhelimen mun säästörahoilla? Sä oot arestissa! Mitä? Älä kerro isälle! Iskä, voisimme saa vähän rahaa? Joo, jos sä haluat täyden viikkorahan, niin tältä listalta nää kaikki kotityöt. Jos teet ne oikein hyvin, niin saat vähän ekstraa. Okei. Nyt on koko kämppä siivottu. Et oo tosissas. Mitä helvetti, siis mä raadoin koko päivän 5 €. Jaahas! Se meneekö sitten suoraan kiroilupurkkiin? No voinko mennä ainakin ulos? Mietitkö olla koko päivän sisällä? No en mä tiedä, kaikki maksaa niin paljon. No en kaikki. Ei ku Emma, kyllä kaikki. Kapitalismi on tunkeutunut joka ikisen meidän elämän kolon. Etkö sä Emma tajua, että meidät on hypnotisoitu ajattelemaan, että se on jotenkin ok, ettei lomaile ollenkaan tai rentoudu. Koko ajan vaan pakko työstää ja tehdä sitä rahaa lisää, jotta voi sitten taas mennä tuhlaamaan sitä. Kaikki on Emma ihan turhaa. Etkö sä Emma tajua, että me kaikki ollaan pieniä orjia. Rahaorjia. No en mä nyt sano, että me ollaan orjia. Just tolleen ne haluat, että sä ajattelet. Ketkä ne? Kuka rahan edes on keksinyt? Siis mitä rahaa edes on? Se on ihmisten keksimä joku vale. Okei, no entä jos mennään vaan ikkunashoppailee ja mä lupaan, että ei käytetä yhtä penniä. Ikkunashoppailee? Mitä? Mulla on himassa ikkunat. Missä myyä ikkunoita? Mikä helvetin idea toi nyt? Ei, kun mennään kauppaan ja katsotaan vaatteita, mitä me voitais ostaa, mut ei osteta mitään. Aha. No, toi kyllä kuulostaa ihan kivalta. No, onks parempi olo? No joo, sai vähän purkaa tälle omia tunteita. Sitten tekis 10 €. Mistä hyvästä? No tosta äskeisestä terapiasessiosta. Siis enemmän sinun nyt ilmaisiksi kuuntele. Mihin kaikki rahaa katoo? No en mä tiedä, varmaan tyyli ruokaa. Niin ruokan kyllä menee yllättävän paljon rahaa. Paljonkohan meilläkin menee sen pikaruokaa viikossa? Jos me käydään joku 2 kertaa ehkä viikossa, safkaa pikaruokaa.
ja sitten lasketaan, että siellä menee kerralla joku 8-10 euroa. Sama pyöristää suoraan kymppiin, niin sitten menee 20 viikossa. Se on tonnin vuodessa. Tonnin? Onko me on Daniel pakko ruveta elää vähän säästäneemmin? No, mitäs nyt? Niin. Perkele. Miksi me ollaan tämmösiä?